tavan. Mä oon suojis, ja mä oon niin vaatimaton, mut silti kaikki tuntee mut. Mä oon suojateiden kuningas, kaikkien ihailema. Voisin sanoa, mun nimi on suojis, suojismerkki. Mä tiedän, vaikka kettu sanois mitä, ihan mitä vaan, niin suojatiemerkit on ikuisia. Vieläkö muisti pelaa? Jääkö tää naama mieleen? Entä nimi? Se on suojis. Mä oon aina ihaillut Batmania. Eli siis suomeksi lepakkomiestä. Mä tiedän, me ollaan kuin kaksi raitaa, eli kuin veljekset. Hei, olisi hienoa, että vois seikkailla kuten Batman tai muut sarjakuvasankarit. Aina, kun mua tarvittais apuun, niin kaupungin ylle vois heijastaa mun merkin, ja mä saapuisin paikalle pelastamaan kaikki kadunyrittäjät. Mä tiedän, mähän oon melkein jo niinku sankari. Mä oon raitojen kuningas. Kaikkien kadun ylittäjien pelastaja. Minä olen suojatien merkki. Lähes sankarissi itsekin. Kiitos, kiitos, kiitos. Nimmareita jaetaan myöhemmin. Mutta nyt kolmiossa välähti. Kaikkien sankareiden seikkailusta tehdään aina tarina. Joten nyt on aika tehdä mun seikkailusta tarina. Kaikki siis kuulolaite päälle, nyt haetaan mun seikkailujen tekijää. Eli siis, jos osu raitaan, niin ei kun tekeen Galaxin animaatiokoneelle mun seikkailun. Osoitehan on yle.fi/galaxy. Ja mun sankaritarinathan ei leviäisi ilman näytöstä, joten ensi kerralla ensi illassa teidän tekemiä animaatioita mun eli suojiksen seikkailuista. Jahas, työt kutsuu, aika palata raidoille. Mut hei, seikkailut jatkuu. Tässä urheillaan muutamana torstaina, joten sulla on hyvin aikaa käydä tekemään seikkailu, jonka sankarina olen mä, eli suojis. Jäikö naama ja nimi muistiin? Hyvä. Nähdään siis 23. tammikuuta, ja tietysti raidoilla. Ja hei, hiljentäkää raidoille. Siellä on liikenteessä taas kaikenlaisia kiitäjiä.